Tervetuloa Bridgestone Nissin maailmaan. Tänään aiheena renkaat ja renkaisiin liittyvät uskomukset ja olettamat. Ja studiossa meillä mukana Jukka ja Marko. Kiitos. Moro äijät. No niin. Kun tekee itse, niin säästää. Suomalaiset miehet, tämä me osataan. Joo, tämähän me osaamme. Ja kukaan ei tee varmaankaan sitä paremmin kuin me itse. Ei tietenkään. Koska tässähän tullaan taas, tämä on kaksipippuinen kysymys. Ensinnäkin on se, että säästääkö oikeasti? Onko meillä oikeat työkalut, oikeat työmenetelmät? Onko meillä oikeat tarvikkeet, aineet sen työn tekemiseen? Mutta se, mun mielestä se keskeisin pointti tässä on se, että onko meillä aikaa tehdä tätä näin. Onko tämä nyt sitä meidän ydinosaamistamme, se missä meidän pitäisi olla tuolla noin myymässä kuljetuksia tai sitten tuolla noin hakemassa uusia asiakkaita ja kasvattamassa sitä meidän bisnestä, niin onko tämä nyt se ydinjuttu, tämä renkaan vääntäminen siellä hallissa, vai voisiko sen sitten ulkoistaa asiantuntijalle ja kenties jopa säästää siinäkin? Joo, ja siinä olisi toisaalta myöskin ennakointia siinä, että vaikka sä itse osaisit, pystyisit tekemään niitä rengastöitä, niin välttämättä sä et ole sitten ihan kuitenkaan niin täys ammattilainen sen renkaan kanssa sinällään. Kun taas sitten, että rengasliikkeessä työskentelevät henkilöt, niin ne tekee työkseen sitä ja ne tuntee ne tuotteet ja ne osaa siinä samalla, kun ne vaihtaa sitä rengasta vanteelta tai vaikka vaan niin vanteineen, niin ne kuitenkin ammattilaisen silmällä vilkaisee sen renkaan läpi niin päällisin puoli, että miltä se näyttää. Jolloin ne saattaa huomata semmoisia orastavia vaurioita jo aikaisemmin, jolloin siihen pystytään niin kuin puuttumaan ennen kuin tapahtuu mitään isompaa siinä. Kyllä. Eli se ammattilainen osaa jo katsoa niin kuin kokonaisuutena, että onko se tuote siinä kunnossa, että se kannattaa ylipäätään asentaa paikalle. Tuossa vielä sitten, kun metsässä ollaan, niin niitä puita ei näe sieltä itse sitten, kun ammattilainen, joka ottaa sen pyörän pois siitä ajoneuvosta, niin voi nähdä myöskin muita sellaisia virheitä siellä, mitä itse ei ole tullut ajatelleeksi, esimerkiksi jarrujen kunto ja napakunto, laakeria, kuluneita niveliä tai tälleen näin, että se ammattilainen pystyy näkemään eri työvaiheissa ne mahdollisuudet, mitä siellä on, että koko homma voi mennä pieleen. Ja tämä on just se ero, mikä on ammattilaisen ja amatöörin välissä näissä rengastöissä. Kyllä, kyllä. Kyllä. Hyvä. Tämä saatiin ratkaistua, tämä kysymys. No niin, tämä on ehkä Jukalle. En pinnoita, heitän rungot menemään. Onko järkevää? Onko se liian paljon rahnaa? Koska kuitenkin premium-renkaissa, vaikka se on kulutettu loppuunkin, niin siinä on rengasrungolla tietty arvo. Ja se arvo ei ole suinkaan mitätön, vaan se arvo on sitä, että se pinnoitetaan uudelleen kerran, jopa toisenkin kerran. Ja siitä johtuen niin saadaan sitten renkaan kokonaiselinkaaren kustannuksia huomattavasti pienemmäksi. Eli ei heitetä menemään niitä runkoja, vaan kysytään rengaskauppialta, rengasmyyjältä, mikä olisi hänen omassa kuljetustarpeissaan se paras pinnoituskohde sille. Mehän lähdemme Suomessa yleensä siitä, että ostetaan etuakselille laadukkaat uudet premium-renkaat, joita sitten pinnoitetaan ja käytetään vetoakselilla, kenties peräkärryssäkin, ja siten saadaan sitten se maksimielinkaari siltä rengasrungolta. Joo, onhan siinä myöskin niin kuin ympäristötekijöitä sitten, jos ruvetaan vihreästi ajattelemaan, niin siinä pinnoituksessa säästetään hirveä määrä materiaalia verraten, että tehdään kokonaan uusi rengas. Et ihan niin kuin valtavia määriä raakaöljyä ja kumia ja rautaa ja kaikkea, mitä siihen renkaan valmistamiseen tarvitaan. Meillä Suomessahan on tämä rengaskierrätys järjestetty maahantuojien toimesta hyvinkin upealla tavalla, mutta monessa ulkomailla useinkin niin nämä rengasrungot päätyy sitten romuksi tuonne maatäytteeksi, mikä on se pahin vaihtoehto siinä sitten. Ja siinä tavalla, niin kuin mainitsit, että pinnoittamalla säästetään materiaalia, saadaan ne rungot uusinta käyttöön ja sen lisäksi vielä sitten ei päästetä sitä jätettä sinne luonnon kiertoon. Eli pullopantti on niin kuin esimerkki tästä, mutta tässä puhutaan niin kuin kympeistä eikä senteistä. Kyllä, joo, kyllä, kyllä. Joo. Hyvä. Siinä oli varsin kattava katsaus erilaisia väittämiä, mitä kentältä kuuluu. Ja toivon mukaan osattiin avata ja vastata. Osa toki kumottiin, osasta oltiin samaa mieltä, mutta
uskon, että nämä palveli meidän katselijoita ja tästä saatiin uutta näkökulmaa siihen, että mitä kaikkea renkaisiin liittyy. Iso kiitos Jukka ja Marko, että olitte mukana. Kiitos. Moi moi. Moi moi. Moi.